moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Mä otin vähän selvää. En ole 100% varma, mutta veikkaisin, että joku on mennyt valittaa siitä videosta. Koska tässä lukee yhteisön sääntöjen rikkomuksia koskevat perusteet. Käsittelemme tässä yhteisön sääntöjen rikkomista annettava varoituksen. Sen sijaan etsi tietoa tekijänoikeusvaatimuksista, tutustu tekijänoikeusrikkomusten perusteisiin. Yhteisön sääntöjen rikkomista koskeva varoitus annetaan, kun tarkastajallemme on ilmoitettu yhteisön sääntöjen rikkovasta sisällöstä. Eli joku on ilmoittanut siitä videosta jonnekin, YouTube tai jonnekin. Rikkomuksessa syitä ovat muun muassa seksuaalinen, väkivaltainen, järkyttävä, haitallinen, vaarallinen tai vihamielinen sisältö sekä alastomuus, uhkaukset, roskasisältö, harhaanjohtavat sisällönkuvaustiedot tai petokset. No, siinä mun videossa ei ollut mitään noista. Ja eikö se ole kumminkin aika jännä juttu, kun täällä on kumminkin tällaisia videoita? Ihan sikana. Plus, että siellä on sellainen video, missä 163 miljoonaa näyttökertaa, trendaavissa videoissa, mainokset ja kaikki. Mut mun video oli väkivaltainen ja kaikkiin sääntöjä rikkova. Kaksistandardisuus paistaa pahasti läpi YouTubessa ja Googlessa nyt tällä hetkellä.